Mutta muuttolinnut ymmärtävät, ja nekin tulevat tänne Pohjolaan. Muistahan vain, täältä ompi lempi kotoisin se tänne kaihoaa. Mutta minäkin tahtoisin lentää. Ymmärrätkö sinä? Kauaksi suureen maailmaan. Siellä vasta voisi tuntea elävänsä. Hyvä, me menemme lentokoneella Helsinkiin. Oletko sinä hassu, kun meillä on kerran polkupyörät? Minä haluan lahjoittaa sinulle tuon kuninkaallisen elämyksen hallita katsellasi koko Helsinkiä. Eniten edukseen se on kyllä ensi kertaa mereltä nähtynä. Se on todellakin Pohjolan valkea kaupunki. Malmin lentokentän vilinästä me tulemme Helsinkiin niin kuin kaikki muutkin eksoottiset tyypit. Ihan niin kuin taaksemme olisi jäänyt Tukholma, Kööpenhamina, Amsterdam, Lontoo, New York tai Moskova. Sä olet hassu, mutta niin kultainen.